jos me mietitään sitä, että mikä suomalaisessa hyvinvointiyhteiskunta on, hyvinvointiyhteiskunnassa on järjestetty niin, että se kuuluu meille kaikille, niin silloin on varmasti kysymys ennen kaikkea peruskoulusta. Meidän koulutusjärjestelmä edelleen lähtee siitä, että yhteiskunta kuuluu meille kaikille, jokaisella nuorella on hyvinvointilupaus ja koulutuslupaus siitä, että heillä on yhdenvertaiset mahdollisuudet löytää se oma elämänilonsa ja intonsa oppimisesta ja pystyy hakemaan sitä osaamista, mihin he itse omaavat lahjakkuutta. Ja tätä ei saa hukata. Lapset ja nuoret ansaitsevat saman panostuksen kuin vanhuksetkin. Jos me ajatellaan meidän peruskoulujen viime vuosien kehitystä, niin yhä enemmän syrjäseutujen ja keskuskaupunkien välisen peruskoulujen välinen tasoerot ovat monissa paikoissa lisääntyneet ja samoin kaupungeissa lähiöiden ja keskustoissa olevien koulujen väliset tasoerot lisääntyneet. Vihreät haluaa varmistaa, että kaikki pysyy samassa veneessä ja kaikkiin peruskouluihin panostetaan, että luokkakoot pidetään pieninä ja että oppilashuoltoon panostetaan. Ja näistä ennen kaikkea haluan korostaa nyt oppilashuoltoa. Vanhukset ansaitsevat laitoshoitoon riittävän määrän hoitajia, mutta niin ansaitsee koululaiset ja lapset oppilashuoltoon terveydenhoitajia, lääkäreitä, psykologia ja kuraattoreita. Ja tämä on sellainen aihe, mistä Suomessa on päästetty aivan liian pitkään. Ja asiantuntijat on sanonut, että kun tämä varhaisen puuttumisen ennaltaehkäisyn universaali apu, mikä peruskoulussa tarjotaan, se on heikentynyt, niin se on johtanut lastensuojeluongelmien pahenemiseen, niiden perheiden ja lasten ongelmien pahenemiseen erityisesti, joilla kotona voi valmiiksi vaikeita, ja se on johtanut myös osittain koulujen työrauhaongelmiin. Ja me halutaan ratkaista näitä ongelmia sillä, että me panostetaan jokaisen suomalaiseen nuoreen, ja me halutaan sitovat normit oppilashuoltoon. Tällä hetkellä on suositus kouluterveyshoitajien ja lääkärien määrästä, että koulukuraattoreista ja psykologiassa ei ole edes suositusta. Ja samaan aikaan kuitenkin me kaikki tiedetään, että esimerkiksi nuorten mielenterveysjonot ovat kohtuuttoman pitkiä. Ja vielä kun puhutaan nuorista, niin se, että ongelman ratkaisu kestää useita vuosia, on täysin epäinhimillistä. Osassa kouluissa ei ole lainkaan psykologipalveluja Suomessa tällä hetkellä käytössä. Näin ollen me ehdotetaankin ja ajetaan tätä myös kunnissa todeksi näissä vaaleissa ja seuraavalla valtuustokaudella, että asetetaan sitovat normit, joita kunnat ryhtyy toteuttamaan joka puolella Suomea niin, että koulukuraattoreille olisi normi niin, että 800 oppilasta kohti olisi yksi koulukuraattori ja 1500 oppilasta kohti yksi psykologi. Ja lisäksi suositus terveydenhoitajista ja lääkäreistä, eli 600 oppilasta kohti yksi terveydenhoitaja ja 2100 oppilasta kohti yksi lääkäri kouluissa, niin se tehtäisi sitovaksi normiksi. Tällä ratkaisulla niin me saataisiin koulut palvelemaan laajasti nuorten hyvinvointia ja nuorten syrjäytymisen ehkäisyä ja varmistettu sitä, että tämä säilyttää tasa-arvoisen koulujärjestelmän, yhteiskunnan tasa-arvon ja sen lupauksen siitä, että jokaisella meillä on mahdollisuus valoisaan tulevaisuuteen, aikuisuuteen, työhön ja menestykseen.